Oppitunti 1. Matkavalinnat. Mietin, miten pääsemme määränpäähämme. Pitäisikö meidän ajaa autolla vai käyttää julkista liikennettä? Hyvä kysymys. Mielestäni ajaminen antaisi meille enemmän joustavuutta. Olen samaa mieltä. Autolla voimme pysähtyä minne haluamme. Juuri niin. Voimme tutustua piilotettuihin helmiin ja paikallisiin nähtävyyksiin matkan varrella. Julkinen liikenne voi olla kätevää, mutta usein rajoittavaa. Kyllä. Ja joskus se kestää odotettua kauemmin. Muistatko viime matkamme, kun myöhästyimme bussista? Kuinka olisin voinut unohtaa? Odotimme ikuisuuden. Se oli melkoinen seikkailu. Niin todellakin oli. Mutta mieluummin hallitsen aikatauluamme. Hyvä pointti. Lisäksi voimme soittaa omaa musiikkiamme. Kyllä. Tiematkasoittolista parantaisi kokemusta. Ja voimme jakaa välipaloja murehtimatta sotkusta. Se on bonus. Välipalat tekevät mistä tahansa matkasta paremman. Pitäisikö meidän laatia lista matkalle pakollisista eväistä? Ehdottomasti. Ehdottaisin hedelmiä, pähkinöitä ja ehkä jotain keksejä. Täydellisiä. Ne ovat helppoja pakata ja herkullisia. Entä juomat? Niitäkään ei pidä unohtaa. Ehkä voisimme ottaa mukaan kylmälaukun, jossa on vettä ja virkistäviä juomia. Kuulostaa suunnitelmalta. Olen innoissani tästä matkasta. Minä myös. Avoimen tien vapaus on riemastuttavaa. Pitäisikö meidän tutkia auton vuokrausvaihtoehtoja, jos emme halua ottaa autoani mukaamme? Kyllä. Olisi viisasta vertailla hintoja ja saatavuutta. Käytämme hetken aikaa parhaiden tarjousten tutkimiseen. Hyvä idea. Varmistamme sujuvan matkan. Täällä matkaseikkailuja täynnä naurua ja tutkimusmatkailua. Oppitunti 2. Matkusta fiksusti. Mielestäni meidän kannattaisi harkita kevyen tavaran pakkaamista matkalle. Tuo on viisas ehdotus. Se tekee matkustamisesta paljon helpompaa. Ehdottomasti. Vähemmän laukkuja tarkoittaa enemmän vapautta tutkia. Lisäksi meidän ei tarvitse huolehtia ylimääräisistä matkatavaramaksuista. Totta kai. Voimme säästää rahaa jännittävämpiin kokemuksiin. Kokemuksista puheen ollen, meidän on oltava avoimia uusille seikkailuille siellä ollessamme. Ehdottomasti. Odottamattomat hetket osoittautuvat usein mieleenpainuviksi. Muistatko sen kerran, kun kokeilimme sitä outoa ruokaa ulkomailla? Kuinka olisin voinut unohtaa? Se oli sekä outoa että herkullista. Juuri niin. Olen iloinen, että käytimme tilaisuuden hyväksemme. Siitä matkustamisessa on kyse tuntemattoman hyväksymisestä. Kyllä. Ja paikallisten kanssa kommunikointi lisää hauskuutta. Niin on. Vaikka kielitaitomme eivät ehkä olisikaan täydelliset. Se voi johtaa joihinkin hauskoihin tilanteisiin, eikö niin? Ehdottomasti. Nauru on paras universaali kieli. Muistetaanpa tällä kertaa ottaa mukaan myös matkapäiväkirja.
Se on erinomainen idea. Kokemustemme dokumentointi on korvaamattoman arvokasta. Haluamme muistella näitä seikkailuja lämmöllä. Ja voimme jakaa tarinamme ystävien ja perheen kanssa myöhemmin. Juuri niin. He ovat varmasti innokkaita kuulemaan kaikesta matkoistamme. Mitä välttämättömiä tavaroita meidän nyt kannattaisi pakata? Suosittelen mukaan eväitä, hyvää kameraa ja mukavia kenkiä. Loistavia valintoja. Tarvitsemme tukevat kengät kaikkeen kävelyyn. Kyllä. Älkäämme unohtako myöskään noita tärkeitä matkustusasiakirjoja. Ei epäilystäkään. Sujuva matka alkaa asianmukaisesta valmistautumisesta. Tässä on fiksua matkustamista, kevyttä pakkaamista, avoimia mieliä ja unohtumattomia hetkiä. Kippis sille. Seuraava seikkailumme alkaa. Oppitunti 3. Yllätysjuhlien suunnittelu. Pitäisikö minun kertoa heille yllätysjuhlien tarkka osoite? Ei tarvitse. Kerro heille vain paikan nimi. Kuulostaa yksinkertaisemmalta. Se säilyttää yllätyselementin. Juuri niin. Haluamme sen olevan iso paljastus. Entä kellonaika? Pitäisikö meidän mainita tietty tunti? Kyllä, mutta annetaan heille aikaisempi aika, jotta kaikki saapuvat ajoissa. Fiksua ajattelua. En halua kenenkään pilaavan yllätystä. En minäkään. On tärkeää pitää se salassa. Pitäisikö meidän muistuttaa kaikkia, ettei juhlista puhuta? Ehdottomasti. Pieni muistutus olisi viisasta. Ehkä voisin lähettää ryhmäviestin. Se toimisi. Pidä se vain kevyenä ja hauskana. Entä koristeet? Pitäisikö minun ostaa ilmapalloja? Kyllä. Ilmapallot lisäävät aina juhlavaa tunnelmaa. Ja kenties joitakin serpentiinejä. Ne ovat värikkäitä ja iloisia. Täydellistä. Haluamme paikan tuntuvan vilkkaalta. Pitäisikö meidän miettiä myös teemaa? Teema olisi loistava. Mitä sinulla on mielessäsi? Entäpä retroteema? Se voisi lisätä hauskan tunnelman. Kyllä. Kaikki rakastavat hieman nostalgiaa. Näen jo mielessäni asut. Se olisi hulvatonta. Meidän pitäisi kannustaa kaikkia pukeutumaan hienosti. Lisään sen kutsuun. Hienoa. Nyt meidän täytyy päättää ruuasta. Pizza miellyttää aina väkeä, oletko samaa mieltä? Kyllä. Ja kenties kakku juhlaan. Ehdottomasti. Teemakakku olisi kiva lisä. Minä hoidan sen. Tunnen fantastisen leipurin. Täydellistä. Näyttää siltä, että edistymme hienosti. Kyllä. Nämä yllätysjuhlat tulevat olemaan unohtumattomat. Kohti upeaa ja hauskaa juhlaa. Oppitunti 4. Egyptin ihmeet.
Oli todella vaikuttavaa nähdä nuo valtavat pyramidit. Olen täysin samaa mieltä. Heidän edessään seisominen oli epätodellista. Noiden rakenteiden mittakaava ylittää mielikuvituksen rajat. Kyllä. Tunsin itseni niin pieneksi katsoessani heitä ylös. Se oli nöyryttävää. Ja seinien monimutkaiset kaiverrukset. Ne kertoivat niin rikkaita tarinoita. Ehdottomasti. Jokainen kaiverrus tuntui kuiskaavan salaisuuksia menneisyydestä. Minua kiehtoivat erityisesti hieroglyfit. Ne ovat kuin visuaalinen kieli. Niin ne todellakin ovat. Kumpa voisin ymmärtää niiden merkityksen? Meidän olisi pitänyt palkata opas selittämään kaiken. Loistava idea. Ensi kerralla teemme ehdottomasti niin. Sfinksi oli myös vaikuttava. Sen läsnäolo on niin hallitseva. Kyllä. Olin hämmästynyt siitä, kuinka hyvin se on säilynyt. Se saa ihmettelemään heidän käyttämiään muinaisia tekniikoita. Todellakin. Heillä oli niin uskomatonta tietoa omana aikanaan. Huomasitko, kuinka aurinko laski pyramidien taakse? Se oli taianomaista. Värit olivat upeita ja niin eloisia. Tunsin itseni postikortissa, se oli unohtumaton kokemus. Pitäisikö meidän suunnitella toinen matka tutustuaksemme paremmin Egyptiin? Mielestäni tuo on loistava idea. Nähtävää on vielä niin paljon. Ehkäpä voisimme vierailla Luxorissa ensi kerralla. Temppelit ovat henkeä salpaavan kauniita. Kyllä. Ja voisimme lentää kuuma-ilmapallolla laakson yllä. Se olisi unelma. Kuvittele näkymät ylhäältä. Odotan sitä jo innolla. Kohti lisää henkeä salpaavia seikkailuja ja löytöjä. Ehdottomasti. Matkustaminen avaa mielemme ja sydämemme. Oppitunti 5. Kumppanuussopimukset. Keskustellaan kumppanuussopimuksestamme. On tärkeää selventää kaikki. Olen samaa mieltä. Mitä termejä meidän tulisi sisällyttää suojellaksemme etujamme? Ensin meidän on määriteltävä kunkin kumppanin roolit ja vastuut. Kyllä, se selventäisi tilannetta ja auttaisi välttämään myöhemmin syntyviä epäselvyyksiä. Entäpä voitonjaosta päättäminen? Se on olennaista. Ehdottomasti. Meidän pitäisi sopia siitä, miten voitot jaetaan. Mikä prosenttiosuus mielestäsi on oikeudenmukainen meille jokaiselle? Mietitäänpä, mitä lahjoituksia teemme. Se auttaa. Hyvä huomio. Lisäksi meidän pitäisi käsitellä päätöksentekoprosesseja. Kyllä. Meidän on sovittava, miten teemme tärkeitä valintoja yhdessä. Pitäisikö tärkeistä päätöksistä vaatia yksimielistä hyväksyntää? Se olisi viisasta. Se varmistaa, että meillä molemmilla on sananvaltaa tärkeissä asioissa. Entä riitojen ratkaisu? Pitäisikö meidän sisällyttää sopimukseen sovittelulauseke? Uskon, että se on hyvä ajatus. Se voi auttaa meitä ratkaisemaan ongelmat sopuisasti. Kyllä. On parempi sopia erimielisyydet ilman kaunaa.
Ja pitäisikö meidän asettaa aikataulu sopimuksen tarkistamiselle? Vuosittainen arviointi kuulostaa minusta järkevältä. Täydellistä. Näin voimme tehdä tarvittavia säätöjä. Entä irtisanomisehdot? Myös ne on tarpeen esittää. Samaa mieltä. Meidän on selvennettävä, miten kumppanuus puretaan tarvittaessa. Pitäisikö meidän sisällyttää sopimuksiin kilpailukieltolausekkeita? Siitä voisi olla hyötyä, varsinkin jos aiomme työskennellä samankaltaisilla aloilla. Erinomainen pointti. Haluamme suojella liiketoimintaetujamme. Mielestäni olemme käsitelleet olennaiset termit. Kyllä. Tämä sopimus luo vahvan pohjan kumppanuudellemme. Olen innoissani yhteisestä hankkeestamme. Minä myös. Onnistunutta yhteistyötä. Oppitunti 6. Muotiseikkailut. Tarvitsen tapahtumaan jotain, joka sopii tyyliini. Älä huoli. Löydämme varmasti sinulle täydellisen ratkaisun. Toivon niin. Haluan näyttää tyylikkäältä ja itsevarmalta. Ehdottomasti. Aloitetaan katsomalla joitakin paitoja. Kyllä. Pidän enemmän jostain rennosti tyylikkäästä. Entäpä tuo sininen paita tuolla? Se sopisi sinulle hyvin. Tykkään väristä. Se on kirkas, mutta ei liian räikeä. Juuri niin. Se täydentää ihosi sävyä kauniisti. Pitäisikö minun kokeilla sitä? Kyllä. Katsotaanpa, miltä se näyttää päälläsi. Palaan heti. Käytä aikasi. Minä selaan asusteita sillä välin. Kuulostaa hyvältä. Pitäisikö minun lisätä blazeri? Blazeri kohottaisi asua. Se olisi todella tyylikäs. Olen samaa mieltä. Haluan vaikuttaa tapahtumassa. Tulet huomaamaan. Tyylikkäillä yksityiskohdilla on paljon merkitystä. Tässä minä olen. Mitä mieltä olet paidasta? Se näyttää upealta. Todella tyylikäs ja sopii täydellisesti. Olen helpottunut. Entäpä housut nyt? Etsitäänpä jotain, joka tasapainottaa asua. Ehkäpä tummat farkut. Ne ovat mukavat ja muodikkaat. Hyvä valinta. Tummat farkut pitävät lookin tyylikkäänä. Pitäisikö meidän tarkistaa, onko heillä niitä sinun koossasi? Kyllä. On tärkeää, että me molemmat voimme hyvin. Entä kengät? Haluan varmistaa, että ne sopivat yhteen. Hienot loaferit täydentäisivät asun upeasti. Katsotaanpa, mitä heillä on varastossa. En malta odottaa, että näen lopullisen lukisi. En minäkään. Mielestäni olemme edistyneet tänään huomattavasti. Onnistunutta soppailua ja tyylikkäitä retkiä. Kippis sille. Etsitäänpä ne täydelliset viimeistelyt. Oppitunti 7. Terveys ja valinnat. Katso tätä vihreää tarraa.
Se symboloi luomutuotteita. Täydellistä. Suosin luomua aina kun mahdollista. Kyllä. Luomuhedelmät ja vihannekset ovat yleensä tuoreempia ja maukkaampia. Olen täysin samaa mieltä. Tuntuu paremmalta tietää tekevänsä terveellisempiä valintoja. Entä liha? Onko sinulla siihen liittyviä erityisiä mieltymyksiä? Pidän ruoholla ruokitun eläimen lihasta. Se on ravitsevampaa ja eettisemmin syötävää. Hyvä pointti. Eettisesti kasvatetut eläimet edistävät laatua. Arvostan myös sitä, että tiedän mistä liha tulee. Läpinäkyvyys on tärkeää. Se lisää luottamustamme ostamiimme tuotteisiin. Juuri niin. Ruokalähteen tunteminen saa minut tuntemaan oloni läheisemmäksi ruokaani. Pitäisikö meidän etsiä myyjä, joka myy luomulihaa? Kyllä. Etsitään koju, jossa tarjotaan ruoholla ruokittuja vaihtoehtoja. Näen tuolla yhden. Katsotaanpa sitä. Hienoa. Toivottavasti heillä on saatavilla useita eri leikkauksia. Kyllä. Haluaisin kovasti kokeilla luomukanaa tai naudanlihaa. Molemmat ovat herkullisia vaihtoehtoja. Ehkä voisimme grillata ne illalliseksi. Kuulostaa ihanalta. Grilli olisi täydellinen tähän säähän. Olen samaa mieltä. Ja voimme yhdistää sen runsaiden tuoreiden kasvisten kanssa. Värikäs salaatti täydentäisi ateriaa kauniisti. Kyllä. Meidän pitäisi kerätä ainekset herkullista ja terveellistä juhlaateriaa varten. Tänään kannattaa tehdä harkittuja valintoja markkinoilla. Kippis sille. Omaksutaan yhdessä terveellinen ruokavalio. Jatkukoon ostosseikkailu. Oppitunti 8. Vaellusvalmennus. Lisään nuo asiat tarkistuslistalleni vaellusta varten. Hieno idea. On tärkeää olla huolellisesti valmistautunut. Odotan tätä vaellusta todella innolla. Maisemien on tarkoitus olla upeita. Kyllä. Odotan innolla, että näen panoraamanäkymät ylhäältä. Oletko miettinyt, mitä reittejä meidän kannattaisi kulkea? Teen niin. Vaihtoehtoja on muutama, mutta suosittelen sitä, jossa on vesiputouksia. Vesiputouksia. Kuulostaa lumoavalta. Olen myyty. Se ehdottomasti lisää taianomaista vivahtetta seikkailuumme. Pakkaan mukaan myös ylimääräistä eväät. Patikointi tekee minut aina nälkäiseksi. Kyllä. Tarvitsemme tarpeeksi energiaa matkaa varten. Mitä mielestäsi meidän pitäisi tuoda? Ehdotan sekoitusta, hedelmiä ja ehkä voileipiä. Täydellistä. Kuulostaa sekä terveelliseltä että herkulliselta. Pidän huolen myös siitä, että meillä on paljon juotavaa. Nesteytys on avainasemassa. Kyllä. Täytän vesipulloni ennen lähtöä. Pitäisikö meidän sopia tapaamisaika vaellusryhmällemme? Erinomainen idea. Mitä enemmän, sitä hauskempaa matkalla. Kyllä. Lähetän kaikille viestin suunnitelmistamme. Olen innoissani seurasta ja seikkailusta.
Minä myös. Se tulee olemaan ikimuistoinen kokemus meille kaikille. Voin vain kuvitella meidät nauramassa ja nauttimassa luonnosta. Juuri niin. Ja ottaa paljon valokuvia tallentaakseen nuo hetket. Voi, älkäämme unohtako ottaa kameraa mukaan. Pakko. Haluamme dokumentoida vaelluksemme ja kauniit maisemat. Varmistan, että se on täyteen ladattu ja käyttövalmis. Kohti onnistunutta ja hauskaa sekä tutkimusmatkailua täynnä olevaa vaellusta. Kippis sille. Seikkailu voi alkaa. Oppitunti 9. Lentokenttäseikkailut. Kyllä, se on tässä käsimatkatavaroissani. Tarkistin asian vielä kerran ennen lähtöä. Hienoa. Olen aina huolissani siitä, että unohdan jotain tärkeää. Ymmärrän. Onko lähtöselvitystiskillä pitkä jono? Se vaikuttaa pieneltä riviltä, mutta etenee koko ajan. Toivottavasti emme myöhästy lennostamme. Pärjäämme kyllä. Saavuimme ajoissa, aivan kuten olimme suunnitelleetkin. Mieluummin pidän aina siitä, että minulla on runsaasti aikaa. Minä myös. Se vähentää stressiä matkustaessa. Pakkasitko eväät mukaan lennolle? Totta kai. Pakkasin mukaan pähkineitä ja granolapatukoita. Erinomaista. Ne pitävät meidät energisinä. Mitä toit mukanasi? Mukana oli myös suklaaherkkuja. Hieman makeutta on välttämätöntä. Kuulostaa täydelliseltä matkalle. Olen valmis myös lennon aikaiseen viihteeseen. Ai niin. Latasin muutaman elokuvan lentoa varten. Hyvä pohdinta. Minkä genren valitsit? Valitsin sekoituksen, komedian, toimintaelokuvan ja romanssin. Hienoa. Sen pitäisi viihdyttää meitä tuntikausia. Juuri niin. Lisäksi lento saattaa tuntua lyhyemmältä hyvien elokuvien kanssa. Kuinka kauan on aikaa ennen kuin laivaannousu alkaa? Uskon, että se alkaa noin 1,5 minuutin kuluttua. Täydellistä. Pitäisikö meidän löytää porttimme pian? Kyllä. Varmistakaamme, että olemme oikeassa paikassa. Sen jälkeen voimme rentoutua eväidemme äärellä. Samaa mieltä. Pieni herkku ennen lentoa kuulostaa ihastuttavalta. Tässä on tarkoitus sujuvoittaa matkoja ja tehdä jännittäviä seikkailuja. Oppitunti 10. Kuntoilun perusteet. Mielestäni on tärkeää sisällyttää liikuntaan venytyksiä ja jäähdyttelyä kunnolla. Kyllä. Staattiset venytykset ovat siihen hyviä. Ne auttavat parantamaan joustavuutta. Ehdottomasti. Minusta tuntuu aina paljon paremmalta niiden tekemisen jälkeen. Olen samaa mieltä. Ne vähentävät myös loukkaantumisriskiä. Mikä on suosikkisi staattinen venyttely? Rakastan istuen tehtävää takareisien venytystä. Se tuntuu niin hyvältä. Tuo on loistava. Minä pidän enemmän nelipäisen reisilihaksen venytyksestä. Kyllä. Kantapään vetäminen taaksepäin kohti pakaralihaksia on erittäin tyydyttävää. Venyttely on niin tärkeä osa mitä tahansa treeniä. Todellakin.
Se valmistaa kehomme liikkumiseen ja auttaa palautumisessa. Olen kuullut, että voimaharjoittelu on yhtä tärkeää. Kyllä. Se rakentaa lihaksia ja parantaa yleistä kuntoa. Pitäisikö mielestäsi lisätä enemmän voimaharjoittelua treenirutiineihimme? Uskon niin. Se voi parantaa kestävyyttämme ja aineenvaihduntaamme. Millaisista liikuntamuodoista nautit? Tykkään tosi paljon kehonpainoliikkeistä, kuten punnerruksista ja kyykyystä. Nuo ovat loistavia valintoja. Niitä voi tehdä missä tahansa. Juuri niin. Eivätkä ne vaadi mitään erikoisvarusteita. Pitäisikö meidän haastaa itseämme käyttämällä painoja? Kuulostaa erinomaiselta idealta. Voimme aloittaa valosta ja edetä. Kyllä. Kyse on asteittaisesta parantamisesta. Lisäksi voimme motivoida toisiamme treenien aikana. Tykkään siitä. Treenikaverin kanssa on hauskempaa. Samaa mieltä. Pitäisikö meidän asettaa voimaharjoittelullemme erityisiä tavoitteita? Kyllä. Pyrkikäämme tasaisuuteen ja painon asteittaiseen nousuun. Täydellistä. Odotan innolla yhteistä edistymistämme. Tässä on tarkoitus tulla vahvemmaksi ja terveemmäksi. Oppitunti 11. Uusien harrastusten tutkiminen. No, olen viime aikoina aloittanut valokuvaamisen. Se on todella hauskaa. Kuulostaa jännittävältä. Mikä inspiroi sinua aloittamaan? Halusin tallentaa kauniita hetkiä ja jakaa ne muiden kanssa. Se on loistava syy. Onko sinulla suosikkikuvauskohdetta? Tykkään kuvata luontoa, kukkia, puita ja maisemia. Luontokuvaus on niin rauhoittavaa. Sen avulla voi arvostaa maailmaa. Juuri niin. Lisäksi värit ovat henkeä salpaavat, varsinkin keväällä. Oletko kokeillut jotain valokuvaustekniikoita? Kyllä. Olen oppinut sommittelusta ja valaistuksesta. Kuulostaa kiehtovalta. Hyvällä valaistuksella voi olla suuri merkitys. Niin todellakin. Mietin vielä, miten kameran asetuksia säädetään. Aluksi se voi olla hieman hankalaa, mutta harjoitus tekee mestarin. Olen samaa mieltä. Olen ottanut lukemattomia kuvia, jotkut ovat parempia kuin toiset. Se kaikki on osa oppimiskokemusta. Esitteletkö töitäsi missään? Olen perustanut Instagram-tilin kuvieni jakamista varten. Se on erinomainen idea. Sosiaalinen media on loistava alusta taiteilijoille. Kyllä. Rakastan palautteen vastaanottamista ja yhteydenpitoa muiden valokuvaajien kanssa. Oletko harkinnut liittymistä valokuvausryhmään tai kerhoon? Tuo on loistava ehdotus. Uskon, että se voisi parantaa taitojani. Se tarjoaisi myös mahdollisuuksia verkostoitumiseen ja yhteistyöhön. Minun pitäisi tutkia paikallisia kerhoja. Ehkä voisin liittyä johonkin pian. Uskon, että hyötyisit tuosta kokemuksesta suuresti. Kiitos kannustuksesta. Odotan innolla taitojeni parantamista.
En malta odottaa, että näen kuvasi. Sinun on pakko näyttää minulle suosikkisi. Ehdottomasti. Tässä on kauniiden hetkien tallentaminen valokuvauksen avulla. Oppitunti 12. Soudun loisto. Tiesitkö, että soutu oli yksi suosituimmista urheilulajeista 1800-luvun lopulla? Enpä tehnytkään. Se on kiehtovaa. Mikä teki siitä niin suositun? Soutua pidettiin tuolloin ammattilaisurheilun perikuvana. Voin kuvitella. Sen on täytynyt vaatia valtavasti taitoa ja tiimityötä. Juuri niin. Tarvittavan koordinoinnin taso on varsin vaikuttava. Oliko silloin mitään isoja kilpailuja? Kyllä. Henley Royal Regatta oli yksi arvostetuimmista tapahtumista. Voi, olen kuullut tuollaisesta. Kuulostaa soutujuhlalta. Niin todellakin. Regatta veti puoleensa paljon yleisöä ja kilpailu oli kovaa. Rakastan ajatusta siitä, että yhteisö tulee yhteen tukemaan joukkueitaan. Kyllä. Soutu loi vahvan yhteenkuuluvuuden ja ylpeyden tunteen. Harjoittelivatko monet yliopistot soutua tuona aikana? Todellakin. Yliopistoilla, kuten Oxfordilla ja Cambridgella, oli kovaa kilpailua keskenään. Se varmaan lisäsi jännitystä. Niin tekikin. Ihmiset olivat intohimoisia tiimejään kohtaan, aivan kuten tänäänkin. Soudulla on niin rikas historia. On vaikuttavaa, miten se on kehittynyt. Kyllä. Veneiden suunnittelun ja teknologian kehityksellä on ollut suuri rooli. Mietin, kuinka montaa noista varhaisista tekniikoista käytetään vielä tänäkin päivänä. Monet perustekniikat ovat säilyneet, vaikkakin niitä on kehitetty. Haluaisitko joskus kokeilla soutumatkailua? Kuulostaa loistavalta idealta. Sen kokeminen itse olisi jännittävää. Lisäksi voisimme liittyä paikalliseen soutukerhoon huvin ja kunnon vuoksi. Se olisi ihanaa. Kuvittele meidät liitävän veden yli. Kyllä. Se olisi loistava tapa olla yhteydessä luontoon. Nyt soudulle ja sen rikkaalle perinnölle. Oppitunti 13. Tekniset ongelmat. Näyttää siltä, että teknologia ei nykyään halua tehdä yhteistyötä. Olen täysin samaa mieltä. Se tuntuu aina toimivan juuri silloin, kun sitä eniten tarvitsemme. Miksi? Aivan kuin sillä olisi oma mielensä. Ehkä se päättää protestoida tuottavuuttamme vastaan. Kuulostaa uskottavalta. Kumpa se kerrankin toimisi ongelmitta. Juuri niin. Kuin hyvin öljytty kone, eikö niin? Kyllä. Sen sijaan meillä on jumeutuneet näytöt ja hitaat yhteydet. Mikä kuusa? Se voi olla hyvin häiritsevää, kun yritämme keskittyä. Alan ajatella, että teknologia nauttii kärsivällisyytemme testaamisesta. Ehkä se on osa sen salaista tehtävää. Katsoa, kuinka kauan jaksamme. Haluaisin kovasti keskustella tästä kehittäjien kanssa. Minä myös. Ehdottaisin ystävällisesti painikkeen lisäämistä.
Se olisi varsin hyödyllistä. Sen pitäisi olla pakollinen ominaisuus. Kuvittele, jos voisimme vain painaa nappia ja kaikki toimisi täydellisesti. Voin kuvitella sen jo. Se säästäisi meiltä niin paljon aikaa. Kyllä. Sen sijaan käytämme enemmän aikaa vianmääritykseen kuin työskentelyyn. Mikä on ratkaisusi, kun teknologia pettää? Yleensä yritän käynnistää laitteen uudelleen. Se näyttää olevan klassinen ratkaisu. Se vanha, sammuta ja käynnistä uudelleen, kikka. Juuri niin. Joskus se toimii ja joskus ei. Kumpa elämässä olisi nollauspainike, kuten laitteissamme? Se olisi todella kätevää. Valitettavasti meidän on sen sijaan luotettava ongelman ratkaisutaitoihimme. Kyllä. Hengitetään syvään ja yritetään uudelleen. Toivottavasti teknologia päättää pelata nätisti.